Onko mä pihi? Tai onko se viisasta aina tarkistaa kilohinta? Tästä tulee video siitä. Tässä on vähän tämmönen sekoitus. Chilisekoitus. Maksaisi 23 € kilo. Tässä on vähän luomu. Maksaisi 37 pussissa. Valmiiksi 3 hienoa chili. Sitten on tavallinen pussissa. Maksaisi 19 €. Se on halvin. Mutta jos mä ostaisin ehkä irtonaista punaista chiliä, niin se on 9,90 ja siis sitten tää pussi maksaa tän tilasta 10 €. Ei ole vaikea päätös. Nyt on 5 chiliä ja maksaa 1,55. Tai 3 chiliä melkein €. Siis puolet halvempia, mutta enemmän 2 chiliä lisää. Vastakaa mitä tykkäätte ja käytetäänkö ihmisen laiskuutta hyväksi. Kommentoikaa ja painakaa peukku, jos te tykkäätte tästä videosta ja tilaa kanava.